No joo, jatketaanpa tuota, sitä viimeksi lähdettiin muistaakseni joululomille sillä, ja tässä kuvassa sitä ollaan tuota palautu jo takaisin, ja ilmeisesti jotain vepasta on ollut käynyt ajastamassa tuossa, kun henkilö auton vieressä. Tässähän ollaan tuolla Hallstaviikissa. Tässä on tuota, muistaakseni Uppsalassa on tuota, mullahan oli tässä niin monen viikon, 2 viikon paussi oli, että en tuota ajanut ollenkaan, kun digikortti meni vanhaksi ja minä tuota uuden hakkiin sitten kun minä hakkiin sen Ruotsin puolelta, niin ne joutuvat tekemään kirjallisena selvityksenä Suomen puolelle, että onko mulla ajo-oikeudet ja kaikki niin kuin voimassa, että minä saan tuota digikortin, niin se venyi mulla viikolla se kortin tuleminen. Niin se oli 2,5 viikkoa muistaakseni. Olin etten ajanut ollenkaan. Onneksi oli kuski ajamassa silloin, niin auto kuitenkin liikkui. Minä olin sille kaverina sitten, kun se ei ollut tuommoista sähkökonetta ennen ajanut, niin kävin välillä sille matkassa istumassa ja tekemässä kuormia. Pikkusen meni niin ookaillessa siinä joku viikko. Se oli niin tammikuu 2000, mitä 17 on nyt edetty. No siinähän on tuota mäntytukkia, siinä näyttäisi olevan tuota kyyvissä, niin todennäköisesti on Nyypyn sahalle, Setran sahalle on mäntytukkikeikka siinä jousilla. Jos en väärin muista, niin Skutskärin Enson tehtaan mittatelineellä on tässä mittauttamassa kuormaa tuossa Jeevelessä. No sittenhän se oli tuo Jeevele, minä muistan tuon kyllä varmasti tuo homma. Tuo Jeevele reissun jälkeen, niin tämä on tuolla Åkersbergassa Tukholman yläpuolella, niin nosturi oli laittamassa perään yhdellä P-paikalla, niin. Se meni omaan piikkiin. En kahtonut, kun nehän on nuo lukot tuossa Laksan telineessä, niin nehän on niinku normaaleja noita VPG795 mallin noita mekanismeja. Ylempi lukko ei mennyt kunnolla perille. Minä muistan sen vielä, minä varmaan hautaa asti sen muista, että tota, mä kahtoon sinne alapuolelle, että se on yli puolen välin tullut sieltä. Mutta kestää se kääntää kyytiin tuo kone. No, eihän se kestänyt. Niin tota, no sehän aukesi se ylätappi. Justiinsa kun olin kääntämässä konetta kyytiin, niin se rojahti tuota nuriin siihen parkkipaikan laittaa. En muista tuota kaikkea, mitä siinä tapahtui. Kyllä silloin yöaikana, tai silloin niin mitä minä mietin silloin. Se oli kyllä niin katastrofaalinen yö. No ei, se oli jotta yhden kahden aika yöllä, ja no mitenpä siihen mitään apuja saapii. No sitten aamulla tuli siitä, päivä alkoi valkenemaan, niin aloin kyselemään, niin Bergshamra Åkeri, joka siirtää siinä justiin sinne Åkersbergan alueella, niin tuota, paljon noita venneitä, kun tuo oli merenrannassa tuo parkkipaikka. No minä sinne sanoin sitten, että no, sinä joudut nostamaan niinkö noin 8-9 metrin etäisyydeltä, että ei alle 100-tonnisella nosturilla niin kannata tulla tuota nostamaankaan estä. Niin. No sehän tulivat sitten 100, mikä se on 105, 110 tonnin, niin mikähän se on se hiijappi ollut, niin se tuli tuota se äijän nostamaan. Se kysyi, että no miten sinä tuota osaat sanoa, että pitää iso nosturi olla. Minä olen aikanaan ajanut tämmöistä nosturi, 48 tonnin metrin nosturi, että jalalla mittasin tuosta, että paljonko on etäisyyttä ja mistä pääsee nostamaan, niin
suunnilleen karkeasti arvioin. Se oli juuri ja juuri, että se jaksoi se 105 tonninen vai 110 tonninen hiijappi niin nostaa sen nosturin pystyyn, mutta kyllä se saatiin kuitenkin perään siihen. No tämä on justiinsa se lanssi, se, mistä oli tuota edellisellä videolla puhetta, että se piti leventää se yksi risteys siitä, niin ei nehän loppu, nämä on niinku tammikuussa otettuja kuvia, niin ei nehän loppu ne kelit aivan totaalisesti, niin se oli se maanomistaja ja sanoi, että jos vaan autot liikkuu, niin ajakaa pois ne puut sieltä, että mutta mielellään pakkasia aika, mutta ei, se oli silloin oli niin jatkuvasti yötä päivää oli plussan puolella pikkusen keli, niin eihän se asettu. Aamulla saattoi aamuyöstä olla vähän kohmassa tuo tie, mutta siitä kuitenkin ajettiin sitten kahdella autolla ajettiin niitä pois. Oli kaveri tuo yksi Patrikki sitä Hallstaviikista, niin se kanssa kävi sitä hakkeen kuormia pois. Niin saatiin kuitenkin tyhjäksi tuo lanssio. Melko liukas oli tuo tie, kun se meni tuommoiksi raparälliksi tuo polkutus. Eihän tuo kuin tuommoinen, mikä tuo nyt on, viljelystien. Kaikkihan sen ymmärtää. Tässä on Uppsalassahan taitaa olla tuo, siinä on tuommoinen tornimainen säiliö siinä Sirklekoon Truck Diesel paikalla. Se on, tämä on niinkö, onko tämä Uppsala Norra risteyksestä käännyt, eli pohjoispuolella Uppsalaa siinä. Ihan E4 on tuossa, niin nyt tästä kun katsotaan auton keulaan päin, niin tuonne vasemmalle, niin siellä menee E4-tie. Siitä ei varmaan kuin mitään siitä on, kilometri ehkä, ei ole kilometriä, puoli kilometriä matkaa. Se taitaa näkyä tuolla tankkipaikka siihen E4:lle. Siinä on, onko siinä havukuitukuorma, mikä siinä on tai joo, havukuituahan siinä on kyytillä, Jevelen kuorma todennäköisesti. No siinä on suolapaskaa keula täällä. Se siellä sekoitettiin suolaan sekkaan niin jotain ainetta. En muista enää mikä se oli se nimi. Minä kysyin siltä yhdeltä. No, suomalainen äijä se oli, se asui Hallstaviikissa. Ja se ajoi kippiautoa sinne yhdessä murskavirmassa. Niin tuli kerran puhetta sitten, että kun se on suolatiellä kun ajaa ja sitten kun se kuivuu se keli, niin se on ihan koko vehe on, niin se on keulasta perään asti, niin se on ihan valakonen. Niin ne kuulemma sekoittaa siihen suolaan, jotta semmoista ainetta lisää, mikä niinkö lisää sitä suolan pysyvyyttä niinkö tiellä, että se ei niinkö lähde pois, että se tarttuu tavallaan siihen asfaltin pintaan, niin siksi ne on, kun se sormenlahikko sitä otti tuosta valkoisesta, kun sitä oli valkoista kuivunutta suolapaskaa tuossa autossa, niin sormella kun pyyhkäsi ja sievästi kielenkärkeen kokkeli, niin se oikein poltti kieltä. Se sanoi, että kokkeilepä, että se on aika tujua ainetta, että se ei suolalle maistu ja se ei todellakaan maistunut suolalle. No siinä on laittanut Facebookiin, kun se moni kysynyt, jotka ei osannut Google Mapsista kahtaa, niin Hallstaviikin sijaan, niin että missä se on niinku Hallstaviikki, niin se on tuossa Helsingin korkeudella, Tallinnan korkeudella, miten tuon nyt voi tulkita. No siinä on Stora Enso Scootshare Jevelessä havukuitua. Jossain, missä lie, en tiedä missä on, mutta kaukana vissiin on pohjapuuto ollut, kun on pitänyt toisella tukilla, niin tausta tukkia käyttää vipun varten, että saa pohjapuita ongittua lähemmäs. Kevättä rinnuksissa Hallstaviikissa. Moni sanoikin, että Ruotsissa on
asiat eri lailla kuin Suomessa, niin se pitää paikkaansa, kun sillä jääpuikotkin kasvaa ylöspäin. Joo, siinä on se Hallstavikin kämpästä on nyt parempi kuva, niin tuossa oli mulla kämppä ensimmäisestä ovesta mentiin ja se on tuolla yläkerrassa, tuolla mikälläkin on oikealla yläkulmassa tuo ikkuna, niin se oli niin minun olohuoneen ikkuna ja alakerrassa oli sitten toimistohuoneita ja mitä siinä oli hammaslääkäriä ja oli kyllä joku työterveyshomma, kun se oli se paperitehas siinä vieressä. Niin. Siinä oli mulla niin yksi iso olohuone, erillinen makuuhuone ja keittiö ja vessa. Suihkuun piti tulla tähän ulkopuolelle ja täältä se ei näy tässä kuvassa, eli mennään tuossa kuvassa tänne oikealle puolelle. Talon päästä mentiin sinne alakertaan, niin siellä oli suihku sitten. Suihku oli siellä ja sitten oli pesukone oli myös siellä, mitä ei saanut käyttää. Se oli tarkoitettu ilmeisesti siivoojat. Minä tiedän, mistä ne pesikö ne jotta noita tehtaan jotta pyykejä tai jotta siellä, mutta illalla ja viikonloppuna niin siellä kat minä pyykäsin aina kampetta. Se ei ollut hirmu kallis, se oli no oli Holmenskogin omistum, Holmen Paperin, eli paperitehtaan omistamia asuntoja, niin se oli 3500 ruunua, oli kuukausivuokra, että sisälsi kaiken. No nettiä siinä ei ollut, mutta muuta se oli edullinen asunto. Taitaapa olla matkalla niin tuonne Tallingin satamaan, Värttähamnen, niin eli tämä on Norralenkkenistä todennäköisesti tunnelista, mikä menee suoraan siihen satamaan. Siinä on energiapuuta, eli kuivaa puuta, mitä ne hakkasivat tuolla erikseen sen kuivuneen ja lahon puun, niin energiapuuksi. Tämä on tuolla Märstassa. Se on Fortumin lämpövoimala ja sinne ajettiin jonkun verran energiapuuta. Tämä on tuossa E4:ltä kääntyy Uppsala ja Tukholman välistä sitä Märstassa. Siinä on se, mikä se on, truck. Siinä on tankkipaikka ja sitten siinä on niitä majoituksia ja mitä muuta siinä on. Hetkinen. Eli onko se Arlanda Stadio vai mikä se on? No kuitenkin sama ramppi, niin samasta rampista lähdetään Arlandan lentokentälle, mutta tuonne voimalaitokselle käännyttiin toiseen suuntaan E4:lle. Kuusamolaisena ja Rukan mainoslogania käyttää, niin luonnon oma huvipuisto. Tuli tuommoista nollalunta ja siinä oli no kärry on niinku tulossa sieltä Mehtätiellä. Kärry on niinku Mehtätiellä vielä, mutta siitä yritin vauhdilla tulla. Eihän se tullut. Märkää lunta ja alla oli vähän jäätikkää, niin siihen se tökkäsi ja se tuli jonkun metrin takaperin sieltä. Elikkä rehellinen persemäki. On mahdollista, että en laittanut kettinkään, mutta ei siinä mitta onneksi sattunut. Tuossa näkyy alareunassa nuo puut, niin minä urkkimalla urkin tuon kärryn etunivon pois. Sain purettua ne siihen ja muistaakseni ajon ylös tuonne mäjen päälle ja siinä oli iso tai oliko se toinen riste, niin mä siihen sitten ajon tuon kärryn tai jätin kärryn. Tuli nupilla sitten hakkenut loput puut. Kyllä muistaakseni oli vielä, että ne oli viimeiset puut. Minä kävin sieltä hakkeita. Ajettiin monta kuormaa jo ennen sitä, mutta se on se viimeisen kuorman kirjaus, että eihän se kun käydä ja kääntyä vain. Siinähän on, niin kuin kuvasta näkyy, niin kääntökehä on rukkilavan päälle. Mulla kun aloitettiin ja joo. Saatiinko me samalle päivälle laitettua? Ei se taito. Se seuraavana aamuna taas sitten tehdään nuo viimeiset
kytkennät ja liitokset siihen, mitä tarvii sähköjohtoja ja ilmaletkuja liitellen. Vähän sinne joutuu tulla pilleillä leikkelemään. Leikattiin kaikki pultit poikki tyhjiä, niitä ruosteisia vanhoja pultteja alkaa pulttikoneella hakkaamaan, ne ei kuitenkaan lähde auki. Niin sitä vanhan kääntökehän puolelta, niin ylä- ja alapuolelta, pilleillä leikattiin no pultit poikki ja uusi kääntökehä paikalle ja meno jatkuu. No siinä on se kääntökehän vaihe seuraava aamu, niin se oli pikku snökaauksen tehnyt jälkistä päätellen, niin jonkun verran on kävelty vehettä ympäri, kun tallautunut ton jälkeen. Siinä oli tarkoituksena, silloin edellisenä päivänä niin ottivat, no sillä kun kääntökehän vaihettiin, niin nosti sitä volovasta risukontin pois. Ja siihen laitettiin sitten puuvehket päälle. No siinähän ne on kamppeet valmiina lähdössä töihin. Ollaan jo haalaavuttu tuonne Uppsalan seudulle Savotalle porukalle. Suhteellisen hyvän painosta koivukuittu. Ja lääkistä päätellen, niin tielle tulo ei ole onnistunut. Tämä oli tuolla Hallstavi, eikö Edsborossa oli tämä paikka. Siinä oli, se nousi, se ei kuva ihan näitä oikein. Se aika jyrkkä oli tuo nousu ja sen piti kääntyä tuohon kylätielle sitten vähän niin kuin takahankaa, niin se oli melko raskas käännös tuosta. Mulla on tuosta on videoihin, mutta se on siellä. Justiinsa siellä, mistä minä en saa niitä ulos tuota vanhalta kovaa levyltä. Oli videokin, enkä löytänyt tuota Facebookista sitä videoa, se siellä on, mutta aikansa kun sinne nojuusi, niin pääsihän siitä liikenteessä. Ei sieltä tullut telivetoautotkaan, että ei kannata alkaa sanoa, että koska nousu teli. No, siinä ollaan Hallstaviikissa tankille. Siinä on Lakson telineen ne kiristin kiilat, eli sehän kun kääntyy autoon vasten tuo teline, niin nehän kiristetään aina noilla kiiloilla. Kiiloilla tuo nosturiteline tuohon auton perään, että se ei lenkuja. Tästä välykset otetaan pois. Siinä on nyt että on originellinen, niin ihan normaalit putkisokat vain noissa sylinterin nokassa. Nuo on hydraulisylinterit ja siinä on päässä se kiila kiinni. Niin se kiila on siinä sylinterissä kiinni putkisokalla. Niin se on sitten ruostunut se sokka poikki. Ja ei se silloin ennen pella, se reppii ton sylinterin siitä kiilosta irti. Ja minä siihen sitten täkkiin, se oli olisiko se 10-millinen vai 12-millinen pulttikohan se oli, niin minä siitä vaan leikkasin sopivan mittaisen pätkä siitä pultista ja löin paikalleen tuohon ja vasaran pani alle ja yläpuolelta hakkasi leväksi tuon eli levitin sen pultin pää siitä, että se pysyy paikallaan siellä, niin minä luulen, että se on vielä tänä päivänäkin se pultti siellä. Vähän huonosti suunniteltu tuo homma, että sinne tuommoinen putkisokka laitetaan. Eihän se putkisokka, sehän ei montaa milliä ole, millin vahvaa, koska se on se seinämä 2 millin. Se ei nyt suolapaskaa paljon kestä, sehän muhii sieltä itekseen pois. No, siinä on molemmat kamppeet, niin siinä ollaan Hallstaviikin meidän omassa parkissa siinä grillin vieressä. Ja tuolla takana tuo punainen kämppä, niin se on justiinsa se kämppä, missä asuttiin.
#snökaos. Tässä ollaan tuota Saari-Savotalle menossa, tai se Saari-Savota kuin saareen menossa. Lauttamatka tuolta Roslaks-Kullanista, mikä se oli se saari? Lyystero. Se oli semmonen joku kymmenkunta minuuttia, mitä se kesti se lauttamatka siinä. Ei hirmu pitkä jo. Se oli, niin osannaan minä sille jollain videolla aikaisemmin, niin siitä niin se oli 660 ruunua per ylitys aina, eli per suunta. Sai korvauksen siitä lauttamatkasta. Ja siellähän oli sitten varma historia yksi kovimmista kaivinkoneista, niin H16 niin Åkerman. Eihän sen kommempaa ja kauniimpaa kaivinkonetta ole vielä tähän päivänkään mennessä rakennettu. Ja seuraavana aamuna sitä oltiin taas tuota lauttarannassa. Olikohan se Tallinki tuo prinsessi vai mikä se tuo laiva on. Meni justiinsa siitä ohi. Se oli justiinsa tämä niin sanottu Ruotsin laivojen. Suomessa sanotaan, että Ruotsin laivojen väylä. Niin tuosta ne kulkee niin kuin Turku ja Helsinki. Tukholman laivat, niin kulkee tuota väylään myöten. No siellähän oli sitten aamupakkasia, niin tie oli ihan peilijäässä. Siellä oli kaikki asfalttitiet, ne oli aivan peilijäässä. Ei kuule kuormannin kanssa niin takaisin tullessa, niin varjopaikassa ne piti ihan tarkasti ajaa. Ne, mihin aurinko alkoi paistamaan, niin nehän suli äkkiä, mutta varjopaikat, niin oli ne liukkaat. Ja sitten kun ei kunnolla reunaa ole tuossa asfaltin ulkopuolella, niin ei pystynyt yhtään niin turvaa ottamaan tuota reunastakaan. Että se, jos se lähti tuosta tietä, niin se meni ojaa asti kyllä. No siinä ollaan sen kaverin kanssa Halstaviikista, sen Patrikin kanssa, josta aikaisemmin jo sanon. Samassa lanssissa tuolla, mikähän se olisi. Kyllä, Skärplinge on ollutko tuo. No kuitenkin nyt Halstaviikin ja Gävlen välillä siellä. Se oli semmoinen, se on niin kuin iso semmoinen kartano, mikä omistaa aivan jumala, en edes tiedä kuinka paljon se omistaa, tuhansia hehtaaria on niin kuin mettämaita sillä. Niin. Se joka vuosi hakkaa semmoinen 10 000 kiintaa kuulemma se maanomistaja puita. Niin. No tässä nyt on mäntytukkia kyyvissä. Ne on hyvin, hyvin vähäisiä määriä, mitä oli mäntyjä siinä, kun se oli aika 6-vuotiaista mehtää siinä. Niin. Se oli nätti, niin varmaan sai 2 kuukautta ajia tuosta samasta lanssista. Niin Jevelen kun vei koivuja tai havukuituja, niin tuosta sai sitten 6 kuitua ottaa sitten aina palatessaan matkan varrelta kotiin päin. Tuo oli kyllä ihan unelmalanssi ja kunnon tiet oli. Siellä oli niin kuin tehty tiet, kunnon korkeita penkkateitä, ne kuivu keväällä. Tämä on tietenkin kevät, nyt nämä varmaan helmi maaliskuun, millähän tämä on kuva otettu. Niin. Ne oli aivan ruutikuivia ne tiet siellä. Pintaliukkaa tähän ne oli, mutta kantavia. Tämä oli Norteljen lähellä jossa tämä lanssi. Joo. Skutsherin Enson kuormahan siinä on päällä. Havuja ja koivuja. Sittenhän se on välillä pitää vehkeitäkin huolta. Uppsalan Scanialla on huoltohommilla. Siinähän ollaan Halstaviikin mitta-asemalla. Piikkipaikalla. Sinne harvon pääsi piikkipaikalle, kun ne aina meni autoja aina niin aikaisesti, niin mulla loppui sitten uni, minä, että no kyllä minä lähden nyt kokkeilemaan. Se oli jotain varmaan, se kuuelta auki, se oli 6-12 aina auki tuo mittaus, niin vastaanotto oli auki 6-12, ilta 12. Niin.
Niin. Tämä taas siellä jotta ennen viittä jo. Olin kydiksillä siitä. Minä, että pitää suikasta, että pääsee kerran niin piikkipaikalle. Siinä on vähän niin kuin opettajan virassa. Oltiin, se on se sama lanssi, missä oli, mikä oli tuolla aikaisemmin, se tielle tulo ei onnistunut. Mulla tuli kaveri Suomesta ajamaan sitten toiseen vuoroon tuota autoon. Olin tuota pari päivää, kun minä muistaakseni opastelin sitä siinä tavoille, että miten vehkeet toimii sun muuten. Oli seuraamassa vähän niin kuin sivusta vaan, että kaikki pelittelee hommat. Terveisiä vaan Mikolle, jos katsot videot. Siinä on Nortenin lähellä. Yksi, tämä muistaakseni oli semmoinen, mistä otettiin palluukuormiaan. Viettiin tuonne sinne Fortumille energiapuita, niin sitten ajettiin Nortelien kautta aina tuohon lanssiin, ja sieltä otettiin sitten palluita. Siinä oli lajiasta laittaa sortimentti, että siinä oli ihan sama minne otti kuorman, niin se passasi aina palluukuormaksi. Siinähän se Mikko on menossa Jäävelää kohti Stora Ensolle. Massakuorma, niin tämä olisiko ollut peräti, että ensimmäistä kertaa on itse. Yön hämärässä. Muistaakseni oli, kun se minä ajoin aika paljon yövuoroa silloin, kun kuskit oli ajamassa, niin kuskit ajoi päivävuoroa ja minä ajoin yövuoroa. Ja siinä on lähdetty lomareissulle, muistaakseni, niin Norukallehan minä tässä lähdin joo. Tallinkin laivahan se joku on, niin ja ei muuta kuin Rukalle tankkaamaan. Ja se jää ikuinen kysymys, että tuleeko juusto alle vai päälle. No, sieltähän löytyi sitten, kun selasin 17 vuoden muistoissa, oli videopätkä. Tämä on 2014 vuonna silloin, eli silloin kun tulin Ruotsiin, niin Osbyssä on yhden valtatien laijassa lastaamassa noita 2,55 metrisiä kuusipikkutukkeja. Siinä oli iso lanssi, mistä saatiin ottaa. Ei tarvinnut mennä tosiaan kuin 50 metriä valtatieltä sivuun, niin saa ottaa palluukormia siitä. Ei mitään. Minä lopetan tähän tämä kuvakollaasi ja katsellaan tämä video pois. Hyvää pääsiäisviikonlopun jatkoa kaikille katsojille ja tilaajille. Ja tilatkahan kanavaa, ja tilaaminen ei maksa mitään eikä se sido mihinkään. Ja muutamia huppareita on saatavilla. T-paitoja alkaa tulemaan tässä jossain vaiheessa, kun mä kerkeen suunnitella vähäkään niitä, että minkälaiset tekee. Niin. Jatketaan eteenpäin. Thank you.
Thank you.